Ollaan täällä Nallen kanssa vähän täällä syksyisessä kauniissa luonnossa. Minä haistelen tuulia ja syksystä ilmaa. Nalle taitaa haistella jotain muuta. Ja ilma on tosi lämmin. Tämmönen lämmin ja kostee, helppo hengittää tämmönen keli. Ja jotain luontohavaintoja tietenkin aina kun luontoon mennään tehdään. Ja tässä nyt on kääpäkasvusto esimerkiksi tässä. Ja noin. Tääkin on sitten semmonen, että joku käyttää tätäkin johonkin. Mä en tiedä, että onko siinä mitään, mutta ei se vaarallistakaan. Ja kun tää on tavallaan loisella ja vähän niin kuin sienikin, niin tää sienin kai tää lukeutuu, tää ikääpä. Ja niin kuin lukeutuukin. Niin eiköhän tääkin, kun tää on tämmöisessä lahossa, vanhassa kannossa, niin sitä kautta kuulu siihen joka miehen oikeuksiin tää. No puun kyljestä sitä, kun ne sanoo sitä pakurikääpäksi, mutta kun ne puun kyljestä ottaa sitä semmoista kääpää, mikä on kasvanut ja se puu saattaa siitä sitten ja lähtee kaarnat mukana muut, niin se ei välttämättä ole siinä vaurioittaessa puuta. Siinä vaurioittaa sitä kasvavaa puuta, eli kasvavasta puustahan ei saa, se joka miehen oikeus ei kuulu siihen, mutta tämmöinen kanto, mistä on puu kaarettu ja kannolla on tuskin ennenkaan mulla, toi on mun oma kantoni, mutta mitään käyttöä, niin sen nähdäkseni on sitten toi noin niin joka miehen oikeuksiin kuuluva, että niin kuin marjat ja sienekki, siinä on tehnyt tarpeensa ilmeisesti huuhkaja. Ne ei ole oksennuspalloja, vaan nämä on kyllä ihan, se on tuupannut toista päästä ulos. Tämä on tämmöistä kuusimettää, jonka joku vuosi sitten harvensin. Mut se tosiaan, että monikin, täällä on muuten peuran jälkeen ja makuuksia, että on tosi paljon ollut liikennettä kauri ja peuran tepastelua täällä. Siinä onkin poloku. No tosta kulkee niinku supikin pesuaineena niin ton pellon junossa. Kyllä nää on niinku, ja peuramakuuksia on sit tässä, kun olin tällä entimä. Ja tää on tosi kuivaa pehmeä. Peura on semmonen otus, että se etsii niinku ja semmoista sellupitosta helposti sulavaa ravintoa. Ja tietysti näin kun vielä on tuo jonkun verran omenoita, no hän talvenkin läpi, mutta nyt kun vielä putoilee viimeiset omenat ja niitä on, ja tuossa on ruokintapaikka, missä on omenoita, niin se käy vierailee omenoita puitten juurella. Ja sitten niillä on tämmöiset kulkureitit tässä sitten mettien poikki. Ja noin. Tää on. Linjakeppi, eli tämän linjan mukaan.
kulkee sitten raja naapurin puolelle. Joo, ja se on tota... Nalle, mennään eteenpäin. Se on tota semmoista sitten noin... Tosiaan noitten... Että kun se joka miehen oikeus on, niin täytyy muistaa, että se metsässä ei saa kyllä se liikkua, saa ja ulkoilla noin yksityisessäkin metsissä, ei niin pelkästään luonnonsuojeluhoito, missä ei näissä ole liikkuminen kielletty. Ja hyvä, että ihmiset liikkuu. Mutta te täytyy aina muistaa, että näissä ei sitten tehdä mitään tota vahinkoa. Tämä puu täytyy tulla kaataan. Siinä on näköjään tullut uusi, eikä, että sitten kun sinne menee toi pistiäinen tonne, niin sieltä rupeaa tihkuun tota pihkaa sitten reiästä. Ja reiästä se on sen merkki, että sinne on sitten kaivautunut nyt sitten. Se oli, ei viimeksi ollut, kun mä oon käynyt, niin ollut näin paljon tätä. Ja noin. Se on sitten se puu kaadettava ja pistettävä polttopuiksi tai muuten se leviää. Joo, täällä on näköjään sitten tätä vaurioa tullut. Tänne noin. Se täytyy tulla moottorisalla isoittaa. Se pitää heti viedä sitten poiskin täältä mettästä. Toi puu. Ja se on mun puolella. Se on muuhun niin kuin se. Se on niin kuin velvollisuus, ettei me sitten mene muidenkin puihin se. Mutta se on sitten, kun se on nyt talven siellä loisiin, niin se laskee sinne munansa ja toukkavaiheensa tekee tuossa kevään aikana, kun tulee kesä, niin siltä sitten kimpoilee pitkin mettiä. Eli se on kyllä nyt tämmönen kuvio, se on nyt pistettävä. Näistä on jo muutamana vuotena seurannut, että kun yleensä se on toi puu, että kun se rupee niin kun menee tommoseksi, nyt oksat rupeaa olla ylhäällä saakka, olen kuivan näköisiä lattassa pikkutuppu, niin se on kyllä sen merkki, että se on, se sairastaa sitten jotain. Kyllä se sairaus on noitten pistiäisten kirjaltajien aikaansaannoksia. Mut jatketaan ja näitä mettähavaintoja kun tehdään täällä, niin vaikka tää on tosiaan, onko 14.10 kun nyt on, niin tota täällä rupee niinku silmuja olemaan. Tulee talveksi lehtipuuhun, se on hienoa talvea kuin vihreitä. Mutta ei ihme, kun on näin lämmintä vielä näin myöhään. No, en mä nyt lähtisi vielä puhumaan kuitenkaan mistään niinku, että tää nyt mitään ilmastonmuutoksen aikaansaannoksia. Kyllä näitä on ollut lämpöisiä syksyjä pitkään. Joku vuosi takaperin, oli 2007 vuonna, kun se oli, niin mä olin ihan sulaa maata jouna, mä olin vaeltumassa siellä. Että ei tää nyt, tässä on mönkien ajoura ja sehän näistä just on, että ajourilla aina nousee enää, mutta pitäisi pitää aina se niin kuin se ura, kun kulkee mettässä, että
puhun nyt omasta mettästä, ettei vierattelin mettiin, en kyllä saa mennäkään. Mutta työkoneella kun joutuu tänne tulee hakemaan puuta ja tekemään, niin että se pitää sen uran niin kuin saman uran, ettei joutuhan se poikkeamaan, mutta täytyy katsoa sellaisia kohtia mettässä, missä ajo käy mettää turmelematta. Mutta tässä nyt väkisikin menee kanteen, mutta ei nää kuuse tästä miksi jää. Kun se on susta ajoa, että mennään yhteen ja ei jyrä sitä juuria poikki kautta kaarnaa irti. Siinä on harakka joutunut luopuun sulasta ja tää sulka on sen näköinen, että sitä on luovuttu väkivaltaisesti sitä sulasta. Eli no joo, täällä on tämmösiä tuukastamisiäkin, että nää ei oo kyllä peuran, nää on supi tai kettuettinen. No supi ei harakkaa saanut, ei kettukaan koinäkkiä. Se on huuhkea, kun tässä on pyörinyt näillä main. Koiran täytyy nostaa jalkaa, vaikka mitään tulisikaan muka merkatakseen. Tulee ihan sieltä toisen päin kautta. Ja tää kesä, kun ei kuiva kesä, niin tää ei oo vieläkään. Tässä on yleensä semmonen syksyisin, niin kuin näkyy tää sammalla, on tämmöstä enemmän soisemmaan sulka semmoista ja rahka semmoista sekaisin se siinä on. Niin enemmän semmoinen soisemmaan sammalta tässä kohtaa. Vaikka tuolla niin kuin toi kuusimettä nousee tonne päin, niin se muuttuu, mutta sitten onhan tuo kuusta, mutta se laskee tässä kohtaa tämmönen notkelma, niin tossa kohtaa, missä on, niin siinä on melkoinen pehmeä vesipassi joka kesästi tässä kohtaa, mutta tuossa välimaastossa taas on, niin vaikka siinä on vähän tuommoista, no, mutta se nousee siinä kohtaa toi maasto. Maasto Ja siinäkin on niin kuin joku ettinyt sapuskaa tuolta maan alta. Eli kyllä täällä peura ei tuolta noita. Se on supi ja kettu, kun vähän kaivahtaa. Sieniä on hyvin ollut nyt, mutta osa on vähän sanonut pakkasta, mutta kyllä se on tosi komeitakin torvisientä ja muuta tuo. Paikoin on tässä mettässä kauheasti, mutta tuo toisella puolella sitä on. Ja se on kyllä hyvä tuollainen uroskoira. Vie tonkin ikäisenä. 15 vuotta tulee täyteen. Niin vielä täytyy olla niin urosta. Ja merkkailla. Eikä se koskaan. No joo. Siinä on toinen puu, jossa on sitten. Ei, kun se on. Se on joku muu vaurio siinä. Se on joku muu vaurio, mutta kuitenkin. Varmaan sitten kaataa täytyy, että jos se itteensä ottaa sitä äkkiä niitä. Joo, siinä on tuo. Voin olla kyllä mettäkonekin, kun se
aikanaan, kun se on matalammalla, niin se on kasvanut vähän korkealle. Joo. Kyllä tämmönen luonnossa liikkuminen, että ja niin kuin mä sanoin, että se liikkuminen luonnossa, se on myös sitä jokamiehen oikeuksiin kuuluvaa. Eli, kun ei siellä mettässä tee mitään pahoja nilkivaltaa tuhoista mettää, tultakaa sinne ei saa tehdä ilman maanomistajan lupaa. Mutta jos nyt haluaa nuotion tehdä, niin varmaan se maanomistaja nätisti käy kysymässä, niin semmoiseen paikkaan, ettei semmoiseen aikaan, ettei metsäpaloja synny, niin varmaan se makkaranpaisto nuotion antaa sinne tehdä johonkin paikkaan. Erätystä tosiaan, että polttopulkki sitten on sovitusti, mistä ne otetaan, ja en tiedä mistä vaan saa kaataa, että sehän siinä on. Tietysti. Mutta joo, täällä on nää jo taas kirjalta, vaan se metsäkoneen kuljettaja silloin jokunen vuosi sitten, kun se kävi täällä, niin se ei ollut kauhean varovainen näiden liikkumisien kanssa, että täällä on näitä vaurioitunut näitä puita. Vaurioituu näitä puita, kun se kävi täällä. Sitten olisi petänyt silloin. Mutta olin huomannut silloin heti sitä. Joo. Tääkin on niitä. Tuossa on voinut kyllä salaman riipasta. Se on sen näköinen. Eli kun salama riipasee puuhun, niin siitä tulee tommonen noin niin kuin jälki on siis lujempaa, että tulee maahan tosta noin, niin tulee tommosia, kun siinä on se lämpölyönyt maahan tosta noin, niin se on salaman jälki toi. Ja sitten puu rupeaa heti tietysti korjaan. Se rupeaa vuotaan pihkaa sitten ja suojaa niin kuin siitä itteensä. Mutta kyllä toi niin kuin silloin mennyt kalvaan toi puu. Mutta toi on tosiaan salaman aikaan saanut. Toi se on sen näköinen jälki. Ja tää on se, joka yleensä on tosiaan semmoinen suinen, mistä puhuin. Pieni runni. Suorunni. Ja siinä noin, niin siinä yleensä vesi makaa. Ja on pehmusta. Mustikan varpuja kyllä on täällä. Ja niin on yksi puu, mikä on kenollaan, näitä ilmeisemmin mun puolella, että mä joudun sen käymään. Ja niin kuin näkyy, niin tämmöisessä mettässä, kun kulkee, joo, tuommoinen rääkki, kulkee, niin aina sitä sitten niin kuin on niitä puita, mitkä ei ole enää terveitä, joita joutuu raakaan pois. Niin kuin esimerkiksi tuossakin latva lähtee, se on naapuri, mutta ne on sitten, ja sitten kun kasvaa tuommoista leppää ja haapaa ja isoa pajua ja tuommoista, niin ne kasvaa äkkiä niin isoksi, että niistä saa hyvää polttopuuta, ne on paksu, että ei se aina taita tulla koivua ja kuusta, kun sitä polttopuuta hakee, ne palaa yhtä lailla, kun ne saa kuivaksi vaan. Joo. Aina kun mettäkaatoa tehdään, niin aina kannattaa vähän jättää sinne
aika paljonkin tätä oksaa, se kyllä tänne lahoo ja se sitten noin, joku kerää niin tyynin niitä pois, mutta se toi oksa tekee tuonne, kun pehmiä tuonne maahan, niin tekee tälle aluskasvillisuudelle hyvää sitten. Sitten tota. Ja metsässä kun liikutte, niin lopetelkaa niitä rohtokasveja ja maustekasveja ja ruokakasveja. Ne, jotka on niiden kasvissyömisien ruoan perään tota noin, niin tuossa on esimerkiksi ketun leiväksi, sanotaan tätä, niin tämähän on aivan loistava semmoiseen käyttöön, mutta eihän tietysti kaupungilla, että on paasaa, ja miksi maalaileekin, kun paasaa kaiken maailman huolesta, mutta ei niistä ole kuitenkaan niin kuin mettästä lähtien kerään sitä syömistä, että kyllä ne haetaan sitä S-marketin ja K-marketin tiskiltä ja sitten haukutaan maanviljelijöitä. No lehmä, kyllä sitä lehmätaloutta täytyy olla ja karjataloutta täytyy olla, ei se muuten ei nämä muutkaan jutut kasva. Tammi, se on tännekin löytänyt tiensä kasvaan tänne näin, mutta pihapuista. Niin. Mutta täällä mettässä tosiaan, niin kannattaa niin ne marjat nyt ainakin semmoisia, jotka kaikki tunnistaa tiemme. Ja niitä kannattaa täältä hakea pois ja tota, syömisensä, kun täällä on. Ennen aikaa on kerännyt kaiken näköistä. Jopa noin tammin terhokki on syötäviä. Kun niitä on tammimettiä vaan Suomessa, ja ne on semmoisia, ne ei kuulu joka miehen oikeuksiin kerätä puusta. Maasta puronneet saa kerätä. Semmosta, mutta noin. Tämmöstä on syksyinen metsä. Syksyinen metsä. Kaunista syksyä. Kyllä tämmöisessä kelpaa olla, asua ja elää. Mutta näihin näkymiin toivottavasti jotain intoa herättää nämä tota, vaikka muuten silmiä käydä tarkkaan, mutta ihmiset ja luontoon lähteminen. Paljon on ihmisiä, jotka liikkuukin luonnossa. Mutta ei tarvitse mennä mihinkään punttisellisiin muihin hölkkäihin ja ohjelmoituihin. Nämä on tämmöisiä. Tässä on hienosti kaksi vanhaa puuta toisiinsa kietoutuneena. Noin. Joo, ei tarvitse lähteä mistään kaukaa kuntoon hakemaan. Kyllä täällä paita kastuu, kun tää käydään vaikka hitaamminkin. Ja tota, saa sitä luonnon eliksiiriä. Ja koira on tietysti hyvä ulkoiluttaja. Se jaksaa kyllä mennä. Tämmönen. Horsmat on mennyt vähän jo tollain huonoon happeen, mutta noin niin. Kaiken kaikkiaan kuitenkin syksystä väriloistoa sillä vielä puissa näkyy. Näihin tunnelmiin. Me jatketaan Nallen kanssa vielä vähän matkaa kävelyä ja sitten se on muille hei.